Moikka ja tervetuloa taas uuden KK-videon pariin. Kysyinkin muutama päivä sitten Snapchatissa, että kumpaa kauneusvideota haluaisitte ensimmäisenä. Teekö mä kasvonhoitorutiinista vai noista NYXin lingerie-huulituotteista? Ja ihan pienellä erolla voitte sitten, jei, nää lingerie-huulilakat. Ja tavallaan ihan kiva kertoa näistä nytten, koska mä viime viikolla tein tosta Kylien lipkiteistä, niistä uusista sävyistä ja vähän kerron paljon enemmän niistä itse tuotteista, niin yritän tehdä näistä vähän samantapaista. Sävyjä löytyy siis 12 ja mä en nyt näitä ala yksitellen kokeilemaan huulille, koska siihen menee ikuisuus. Mutta mä otin näistä jo kuvat mun huulilla ja teen näistä semmosen kollaasin, niin blogiin, mistä löytyy linkki alhaalta, jos katsotte YouTuben kautta, niin löytyy sitten kuvat kaikista näistä tuotteista huulilla ja näette sitten vähän niin kuin eroja niiden vierestä, koska iholla se aina näyttää kuitenkin vähän erilaiselta kuin punertavilla huulilla. Näitä on 12 ja 4 sävyä on semmosia, mitä mä oikeasti käytän paljon. Aloitetaan vaikka ihan ensin sillä, että mistä tätä voi ostaa tai tilata. Ja Anttilaahan no ei enää ole, mutta Sokoksellahan on NYXin piste, mutta joissakin Sokoksissa mä ainakin kuullut, että on tosi harvinainen näky, että jossakin tätä ei ole ollenkaan, tai sitten se on loppuun myynty. Mutta mä oon näitä ennenkin katsonut netistä, niin netistä löytyy aika monelta nettisivulta aika hyvin ja aika laajasti sävyjä. Niin kannattaa vaikka jotain Googleen, NYX lingerie, niin kyllä sieltä löytyy. Että esimerkiksi Urban Headin nettisivuilta ja tämmöisiltä löytyy aika laajasti ja aika paljon sävyjä. Ja hinta on kaikkiaan semmoista 10 luokkaa, suunnilleen 9,50-9,90. Mä voisin nyt vaikka näyttää nämä mun 4 suosikkisävyä ja sit kertoa vähän hyviä huonoja puolia. Jos joku on etsinyt jotain tosi ruskeeta tai tosi vaaleen nudee huulilakkaa tai muuten mattasta huulituotetta, niin näistä kyllä niitä löytyy. Että tosi paljon on ehkä 3 tosi hyvää ruskeita sävyä ja tummaakin ruskeita. Ja sitten tuolla on 2 tai 3 semmoista hyvin vaaleita. Esimerkiksi mun makuun ihan liian vaaleita nudeja, mutta joillekin ne sopii taas hyvin. Ja tässä näkyy nämä mun suosikkisävyt. Eli tässä on 2, sitten on numero 4, 8 ja 12. Kokeillaan ekana vaikka tätä numero 2. Sävy on Embellishment. Ja tää on sävyt aika tämmöstä kylmää, vähän lilahtavaakin. Tässä vaiheessa on koostumukseltaan tosi samanlainen kuin NYXin Soft Matte Lip Cream, eli tommonen vähän kreememäinen ja aika pehmeä levittää. Mulla ei tämän sävynkään ollut mitään hirveän täydellistä huulirajauskynää, mutta näidenkaan on kyllä pakko olla jonkunlainen rajauskynä, ja mä oon käyttänyt tätä Lumenen numero 8, tai NYXin omaa rajauskynää sävyltään Pale Pink. Ja tässä näkyy nämä sävyt sitten kädellä. Eli mä käytän vähän vaihtelevasti näitä kumpaakin, minkälaisen lopputuloksen mä haluun, koska mä aina veritän koko huulen. Eli jos mä otan tätä alle, niin tästä ei tule ihan näin lilahtava sävy. Se sävy hieman katoo, mutta jos mä otan tätä, niin tää enemmänkin korostuu vielä enemmän ja sit tulee vähän vaaleempi. Eli tässä olisi nyt huulissa sävy Embellishment, ja mä tykkään tästä sävystä, koska mulle ei ole millään muulta merkiltä mitään tämän tapasta yhtään tämmöistä niin kuin savisen liilaa sävyä, että kaikki menee semmoiseen aika punertavaan tai vähän oranssihtavaan, niin tää on aina välillä kivaa vaihtelua. Seuraavaksi mä haluaisin laittaa toista mun suosikkia, eli numero 12, ja sävy on Exotic. Tää on vähän tämmönen, sanoisin vähän ruusun vadelman punainen, ja itse asiassa mulla on ihan täydellinen rajauskynä tähän. Eli tää Lumenen rajauskynä sävyssä 6. Tää menee oikeesti ihan sairaan hyvin yhteen. Ei sit kannata ihmetellä, jos mun meikki poihoja ihan ratchet tossa lähikuvassa, koska mä oon tänään vaihtanut tätä huulimeikkiä joku 15 kertaa jo. Niin vähän toi meikki on edes suun ympärillä kärsii aina tässä. Ja näähän on melkein vedenkestäviä nää meikit. Ja mä en alkaa saa mun ihan nolla normimeikin poistoaineella tätä yleensä tätä huulimeikkiä irti. Niin voi suositella tätä Mufeen vedenkestävää meikin poistoainetta. Tää koostumukselta on tosi kiva. Tämmönen vähän geelimäinen, mutta tosi pehmeä, kun laittaa huulille. Tän kanssa saa huulimeikin aina tosi vaivattomasti pois. Mulla
on huulissa sävyä Exotic, eli tää on tosi tämmönen murrettu punan, että jos ei halua laittaa mitään ihan räikyvän punasta tai hirveän tumman punasta huulipunaa, niin tää on aika sopiva sävy siihen, että mä oon ainakin tälleen nyt tässä syksyllä käyttänyt tätä vähän enemmän, että ei ehkä ollut mulle niin kesän väri, mutta veikka, että tälleen loppuvuodesta pääsee vähän enemmän käyttöön. Kolmas suosikkisävy on numero 8 ja nimi on Bedtime Flirt. Bedtime Flirt on tämmönen melko vaaleanpunainen ja jopa aika vaalea sävyltään, mutta tää on kyllä tosi, tosi nätti huulilla. Tänkaan menee tosi hyvin tän Nixin Nude Suede Shoes. Tää on oikeesti melkein täysin samanvärinen ja tää on ihanan pehmeä, niin tää on helppo levittää huulille. Nyt on huulissa Bedtime Flirt ja tää on tosi kiva tämmönen vaaleen punahtava, vähän vaaleekin nude-sävy. Ennen kuin mä alan esittelen tuota viimeistä sävyä, mikä on itse asiassa semmonen ultimaattinen suosikki mulla, mitä mä käytän eniten kaikista näistä, niin mä voisin silloin vähän verrata sitä ja noita Kylie Lip Kittejä, mut nyt mä voisin vaikka kertoa tässä välissä vähän tän plussia ja miinuksia. Ehdottomasti ainakin plussa on totta kai, että on melko edullinen. Tässä on 18 milliä ja tää on 10 ja tää kestää aika pitkään. Esimerkiksi tota yhtä sävyä, mitä mä käytän ihan sikana, niin se ei ainakaan näytä vieläkään loppumisen merkkeissä. Se on ollut mulla varmaan joku 4 kuukautta jo käytössä. Plussaa myös sävyistä, niitä on tosi paljon, ne on erilaisia. Ja mistä mä tykkään eniten, niin erilaisia nuden sävyjä, joita on onneksi nyt vähän helpompi löytää, mutta tosi erilaisia myös nuden sävyt on tosi harmaata, tosi lämmintä ja kaikkea siltä väliltä. Ja totta kai niitä voisi olla vielä enemmän näitä sävyjä, koska mä tykkään tästä koostumuksesta sen verran, että oikeasti tästä voisi olla vaikka ihan räikeitä sävyjä ihan mustasta valkoiseenkin. Huonopuolet on vähän semmosia, että niitä pystyy kyllä niin kuin harjoittaa, että se on myös vähän itsestään kiinni, mutta jotkut taas on pelkästään mun mielestä koostumuksesta ja pigmentistä kiinni. Tää applikaattori on mun makuun ehkä vähän oudon muotoinen, tää on tosi ohut ja tosi pitkä. Yleensä ne on semmosia vähän pyörehköjä ja tästä ihan semmisesti lyhyempiä. Niin täällä on välillä tosi vaikea levitellä, että täällä joskus tulee tämmösiä isot liikkeet helposti tehtyä ja sit voi mennä pilalle, että mäkin tosi paljon vaikka käytän tätä kärkeä. Että se on ehkä vähän vaikea käyttää ja joskus vähän kömpelökin. Ja tämän kanssa myös pitää olla levittäessä tosi tarkka. Ensinnäkin totta kai se ei saa mennä oikeastaan ollenkaan yli, koska muuten kun se menee yli, niin se on vähän vaikea saada iholta sitten siirrettyä ilman, että esimerkiksi pohja menee pilalle. Ja näissä on kyllä ihan pakko olla huulteräyskynä alla, mieluusti mun mielestä kokonaan, että sit sävyys tulee tasainen. Kokeilin tänään siis eka kertaa ihan kaikki huulille, ja nää ei ole kyllä niin pigmenttisiä, että niiltä saisi ilman sitä rajauskynää laitettua. Ja täällä ei myöskään saa niin tarkasti laitettua täällä applikaattorilla, niin se rajauskynä kyllä huomattavasti auttaa siinä. Tätä myös pitää ottaa melko ohut kerros, että jos tätäkin laittaa liikaa tai jää liikaa työstämään, niin sitten suuhun tulee vähän semmonen tahmea fiilis ja ylä-alahuuli vähän tarttuu yhteen. Mutta nyt mulla on yksi ohut kerros huutrajauskynän päällä, niin kun mä teen tälleen, niin tapahtuu ihan sairaan pieni semmonen tahmasuus, mutta se ei yhtään häiritse tai tunnu niin kuin normaalisti. Mutta jos tätä laittaa tähän päälle lisään, ja sama efekti tulee, jos silloin alussa kun tätä laittaa ihan liikaa, niin sitten tulos ei ole hirveän kiva. Eli silloin, kun tää vaikka kuluu syödessään tai muuten, tätä pitää laittaa oikeasti silloin ohut kerros ja myös pelkästään niihin kohtiin, mistä se on kulunut, eli enimmäkseen tonne sisälle, mistä sit se kuluu syödessään ja juodessa. Nyt tää on kuivunut, tää toinen kerros, ja ei ole hirveän kauniin näköistä, mutta tälleen tapahtuu, jos mä otan suun kiinni. Ja nytkin mä puhun tällä hetkellä, niin mä tunnen, että tää tuntuu ihan hirveän paksulta mun huulissa. Eli silloin kun tätä levittää, niin se eka kerros pitää olla tosi ohut, tosi tarkka ja sitten lisää sitä pelkästään sinne, mistä sitä on oikeasti kulunut kokonaan. Ja mun ehdoton suosikki on numero 4, sävy Ruffle Trim. Täällä on tosi kaunis tämmönen nude-sävy, eli tämmönen vähän tummempi kuin toi edellinen. Ja sen kanssa täydellinen kaveri on tää Nixin huulterajauskynä sävy Natural. Nää on sävyittäin tosi lähellä toisiaan.
näkyy tää mun suosikki Ruffle Trim. Ja tää on oikein ihana sävy ja tätä mä käytän paljon. Ei ihme, koska tää on vaan tämmönen täydellinen nude, joka ei mene taaskaan liian vaaleeseen tai liian tummaan sävyyn. Eli sitten vähän näitten kahden tuotteen eroa, koska hirveästi ollaan kyselty, että miten sitten nämä kaksi tuotetta eroaa oikein toisistaan. NYXin maksaa semmoisen 10 ja tää Kylien on 15,5 € suunnilleen. Totta kai tähän tulee sitten tullimaksut päälle, että sehän korottaa sitä hintaa automaattisesti ja postikulut, mutta jostainkin tilanteesta, niin kyllähän silloinkin tähänkin tulee postikulut. Kylillä on 14 ml tuotetta sisällä ja NYXillä on 18 ml. Eli kuten näette, niin tää on vähän pienempi putelo. Mutta kuitenkin nämä kestävyys on mun mielestä aika samoja, koska tätä pitää laittaa paljon vähemmän huulille. Joka kerta kun mä laitan tätä Kyliata, niin mä vedän sitä tosi paljon pois tästä applikaattorista. Ja tätä taas pitää laittaa huulille paljon enemmän. Näiden kahden välillä mä tykkään enemmän Kyliata levittää ja laittaa huulille, että se tuntuu paljon kivemmalta, että sitä tulee paljon vähemmän ja ohuemmin huulille. Se tuntuu mukavemmalta ja se levittäytyy paljon tasaisemmin, että tätä NYXin tuotetta joutuu välillä vähän työstään, mutta mäkin oon vaan tottunut siihen, että sitä pitää levittää ja laittaa tietyllä lailla. Et muutamat vaaleet sävyt ja ruskeat sävyt oli semmosia, mitä mä laitoin siis ihan rajoituskynien päälle, niin niissä oli joissakin tosi vähän pigmenttiä, että kun mä laitoin niitä huuliin ja levitin, niin sitä katosi vaan koko ajan. Kestää mun mielestä huulilla tosi saman verran päivän mittaan, että kumpikaan ei niinku kuulu huulilta tai sävy ei lähde minnekään. Mutta yhtä vaikea korjata kummat ketit. Pitää tosi tarkasti korjata ja olla sen kanssa tarkka, jos haluaa, että se kerros pysyy ohuena ja että se tuntuu loppupäivänkin sitten mukavalta huulilta. Ja verraten tätä Kylieä vaikka Candy Keitä, jonka se voi melko lähellä, niin näkee, että tää on paljon vetisempää aluksi, että toi on enemmänkin tuommoista moussemaisempaa. Tästä tulee aluksi kyllä paljon, ja tällä saa paljon ohuemman kerroksen. Eli tässä näkyy näitten ton NYXin ja sitten Kylien huulilakan ero sitten kuivuneena. Jos mun pitäisi valita jompi kumpi, mä kyllä ehkä silti kallistuisin vähän Kylien tuotteeseen, koska siinä on mun ainakin makuun parempia puolia enemmän, mutta tässä on paljon sävyjä, mitä täällä ei oo. Ja mä tykkään kummastakin tuotteesta, niin mä tykkään kyllä käyttää molempaa ja tää on vaan semmonen ehkä helpompi ja edullisempi versio. Joten suosittelen ihmeessä, jos jotain tämmöistä mattaista huulilakkaa oot etsinyt, joka kestää koko päivän tai koko illan menon, ettei tarvi lisäillä koko ajan, niin sitten suosittelen ihmeessä tätä. Mutta sellaista videoa tällä kertaa. Toivottavasti tää avasi teille vähän enemmän tietoa ja vaikka sävyjä tästä tuotteesta. Ja blogin puolelta löytyy edelleen paljon paremmat kuvat näistä sitten huulilla, jos itse sävyt kiinnostaa vähän enemmän. Moi moi! Nähdään taas ensi videon parissa!